Hyvää huomenta. Nyt alkaa off-season. Miten se muuten sanotaan nyt, kun vielä on 2023, mutta siis 2024 vuodelle tehdään auto. Niin. 2024. 2324. 2324, se vaihtuu 24 miehen. Ruvetaan kuule tekehen. Me joudutaan pikkusen hieroa vielä tuota vanhaa autoa. Meillä on tuossa vähän kyyvityksiä ja meidän yhteistyökumppanina myös niin on mahdollisuuksia tämmöisiin kaikkien hienoihin juttuihin, eli käydään vähän ajelee ja sitä ei ole itse asiassa vielä sovittu, että mikä päivä mennään, mutta tulee kuitenkin semmonenkin. Katsotaan vähän tuo vanha auto, että minkälaiset tuhot me saatiin tuolla puolossa aikaiseksi, käydään pikkusen läpi ja sitten toivottavasti me pystytään lykäämään se siitä tuohon toiselle paikalle ja vaihdetaan F22 tilaan. Mutta nyt ollaan aamukahvia juotu. Täällä on meidän porukka. Ketä täältä uupuu? Masa, Ville. Tuota mä ihmettelin, että miten Markku tuli tänne. Kuka sä oot? Miten sä oot? Mä oon Markku. Se on Martin yhdellä teellä. Ja joo, Ville ja Matti uupuu tästä ja kuka muu uupuu? Pano. Pano on ollut kyllä niin paljon jo pois, että kohta sitä edes muistaa. Panu jo vähän, kun se yksi päivä kävi täällä, kun kukaan muu ei ollut, niin se vähän kosiskeli, että hän jää pois. Ei. Se on muistaakseni 10 vuotta. Se on 10 vuotta sanonut sitä, ja mä oon tehnyt semmoisen strategiaa siihen, millä se pysyy, niin mä en anna mahdollista sanoa sille sitä ei. Eli lähtee pois, jos se rupeaa puhuu semmosesta, ja jos se näyttää viesteissäkin jotakin semmoista, niin ihan vaan ignoraa ne viestit, niin kyllä se silloin pysyy mukana vielä. Mutta ei nyt juon kaavit loppu ja lähdetään tekemään hommia. Se on ensimmäistä kertaa 10 vuoteen siivonnut tuonne. Tai siivottanut Jokelasen. Niin. Tuokko itse, mutta on niin hyvä, kato, joku oli tehnyt nämä laatikot. Kato ne. Ei Vaini, kun Viljami on ne tehnyt, niin olipa helppo käyttää. Tässä meni tasan viikko, kun mä tämän siivosin, niin tämä oli aivan hirviä. Niin. Kato, että meillä on nimet täällä. Niin kato, tästä saattaa kampetta. Ole hyvä. Meillä on tämmönen jako täällä. Siellä sulla työhousut löytyy sieltä. Työkenkiä löytyy täältä. Onko Martin sulla tämmösiä housuja? On. Katoppa, kun pistetään tuolta Hansenia päälle. Hansenit niska. Ja Teijo. No onkohan Vainion paikka? Aikaisemman vuoden, tämä esimerkiksi 2017 vuoden tiimipäätä, niin tämä voi heittää nyt roskapöytä. Ota roskiis. No ei tämä vois laittaa seinään. No kyllä tuokin on niin rälläköity jo tuo paita, että ei varmaan nosta. Joo, kun mä joudun aina kaikkiin Eihän paskaan. Niin se tuo on tuossa, se on tulos. Vetään tänne tämä. Hei ja hyvää päivää. Tämä on hieman erilainen siitä, että monesti puhutaan car verticalista ja siitä, että koodilla Motorsport saa 20 pinnaa alennusta tai käyttää linkkiä, eli kun haettaa niitä auton tietoja. Me ollaan itse asiassa nyt tutustumassa tähän car verticalin paikkaan, eli käytiin kahtoon niillä, että minkälaiset täällä niillä on tilat. Ja tässä on hyvä hetki samalla, niin näyttää yksi tämmönen esimerkkiauto, eli Ford Mustang. Tämähän on semmonen, millä nuo RTR:n pojat kanssa ajaa. Niin täällä on kuule komiasti kolaroitu Mustangi. Ai, kun näyttää pahalta. Joo, on monta kuvaa. Ja itse asiassa täällä näkyy selkeän kilometrit ja kaikki. Niin tämmönenkin on, niin jos ajatellaan, että sä ostat tuommoisen auton, niin se on todennäköisesti sulle harrasteauto. Niin kyllä se on ihan mukavaa, että sä tiedät, että sitä ei olisi kolaroitu. Ja jos sen tietää, että se on kolaroitu, niin silloin se on mukavaa, että sen näkee sen jälkeen, että se on oikeasti korjattu hyvin. Mutta tää on tällä hetkellä Suomessa tieliikenteessä, en tiedä kenellä on, mutta jollain on se auto. Ja toivottavasti tietää, että se on kolaroitu aikaisemmin, niin jos tulee jotakin hämminkiä, niin osaa ehtiä sitä paremmin. Mutta nyt takaisin videon pari. Mä haluaisin näistä lahkeista. Nuohan on semmoset, että Mä älä kovin, kun pitää ottaa grauliin. sehän on jo. Puolet ei ole. Onko nämä hanskat likaisempia sisältäkö? Ei, ja jos se on oikein semmonen, niin meidän pitää laittaa johonkin semmonen, niin laittaa, että mä käytän sitä pesusta. Siis jos joku on kätevä asia, niin Facebookiin tuo ajoryhmä, mikä se on, siirtoauto. Eilen Martta ajoi Joensuusta mulle Transporteri Ylivieska. Miksi sä oot ostanut Transporteri? Eikö sulla ole Fordi? Eikö Renaultti? Eikä mulla on Vito. Tuo valkoinen tuossa. Miksi ei sulla sitä uuden karhia rellä? Se on mennyt pois. Mua kiusattiin sitten, niin mun tuli Niin sehän siitä nyt on kovin kauan, kun sä kehkuit sitä maailmanmarkkinoilla. Joo, mutta sitten kun mä tulin tänne kerran, niin Mika nauroi niin, että veet valuu silmistä ja ne oli moittinut, että se on joku liikkuva roskapänttö. Niin sen jälkeen mä menin itkiin kotiin, niin mä myin sen. Joku semmonen se oli ja se tuntui niin pahalle. Mitä täällä on?
Mikä täällä on? Nippusia. Missä on? Otitko sä sivuleikkurit, Mika? Laitoinko sä takas? Saatan laittaa. Eikä tuossa näkyy. Jos Aika liki. Pistetäänkö me vaan joku pikkusen pellisuutanne tähän jäälle? Mikä se on? Se on se alustalla kiinni. Jos haluaisi oikein tehdä. Siinä ne kuuluu olla. Ota irti. Siellä oli pieni kuusio. Mutta katsoppa teillä mitä täällä on. Täällä on puolalaista seinää mennyt tuonne väliin. Niin. Vähän joutuu pikkuliimauksen tekemään. Aika hyvin tämä niin kesti ja tämä toimi niin yllättävän hyvin tämä systeemi. Tuosta noin napsahti poikki. Mutta nyt meillä pitää tosiaan miettiä, että millä me tämä viksataan. Tämmönen alumiinilista. Tiedätkö sä mistä se on? Se on meidän Travellerin peräkärry johtokoulu. Niin on. Toivottavasti meidän Hannu ei näe tätä videota, mutta se on ihan hyvä otapa. Kato tästähän vähän sopivan levyn. Ai että! Se olisi hyvä se. Oho! Siihen voisi laittaa periaatteessa tuohon. Sä voit periaatteessa vaikka koko matkalle Niin, laittaa. laittaa tämmösen pitkään. Mutta, Ei vaan pas. Mutta tätähän saa vähän taivutettua. joo, niin me tehdään. Mikä tää teidän pelaa? Sillä on ollut se, kato se Johtokin. Tää ei tarvitse ottaa joku mitään. Joo. Tee muutama sentti yli, niin saadaan vielä tänne voimaksi. Tuossa pitäisi olla ihan semmonen ohkaisen. Niin mitä se on? No eihän sehän... Periaatteessa vaikka siinä voi olla vaikka semmonenkin tilanne, että nämä kirjataan vaan tiukalle. Niin, koska ei se saisi heti antaa periksi kylläkö se osuu se ei. Mistä me löydettäis tuommoinen yksi palo? Meillä uupuu nyt tämän puoleen sisempi ja tämän puoleen ulkoa. Mä ihmettelen vaan, että miten meillä ei mukaan tämän puoleen ulkoa oo. Mä käyn vielä päin. Meni hyvin. Siitä tuo ihan. Siitä ne ihan kiinni. Se on jättebra. On jättebra. No. Kokeillaan tätä, tehdään vähän enemmän haastetta. Nostaa, Löysää. laskee. Pitääkö siihen laittaa tuo nullukka väliin? Siitä annat mennä. Sitten kahvia keksi. Ja se siitä sitten taas antaa. Oh! Mä luulen, että tää ei onnistu. Sinne pitäisi olla just jotakin. Taas kanssa tänne syvemmin. Niin. Tuolla on tässä isommaksi tuolta välillä. Jokka häkkoleka. Pikkulla. Pajantaa. Johonkin se menee, mutta mihin? Mikä menee? Pakko se on johonkin painua. Painuu, mutta tuo painuu yhteen tuo. Painuuko? No painuu. Tähän mä sanon. Mitä nyt tehdään? Jokka lähti hakkeen tuota niin pajalla. Niillä. Millä rantoilla takaisin? Tuossa koppaa tuolla. No ei, sun tää nyt on tää löysiä, me pitää hakata tuolta. Milloinhan Jokke tullut? Ootellaan. On. Joskus sillä menee pitempään. Joo. Tuohon otetaan ja hakataan tuonne väliin. Ei olla. Vielä sää. Aha, no niin. Mäpä pidän. Muuten turvallisen tuntusta pitää. Menneekö? Ei se mene. Kyllä se kuule. Saatko se olla menoa? Hakkaappa menee. Katsotaan. Se ei yhtään kaiju täällä kontissa. Ei se mene. Menee. Ei se mene metriäkään. No ei se metriä mene. Jos oikein tarkkaan miettii, niin Tuotahan on tässä rässi millä painassa siinä. niin, ei olisi ollut varaa lyödä kyllä ohi. Ei. Mutta ei tää mahu. Niin, no tätä voi laskea niin se on. No ei vittis millään. Miksei me ojaa hakia Pajavasaaraan ja lyö sitä? Menneekö se sillä? No menee. No Jokke hakemaan sitä. Mä kysyn.
Käy kahtoo. Pakkohan se on. Pitäis olla kiinni. Missä se jokki oli hakemisessa? Ei näkyy, mä en tiedä mihin se oli mennyt. Ei oo varaa lyö ohi. Ei joo. Mutta tiedätkö sä näyttää lekaan päästä kiinni, että se... Ai, että siihen saa voimaa. Niin. Näethän se on semmoinen. Kyllä. Tai jos lyöt mua sormille, niin mä lähden kotiin ketut takaa. Eli päästäänkö me sillä tavalla? Noniin. Tuo on huonoa. Kyllä se sinne meni. Se ei oo kiila. Ei ookaan, mä tiedän sen. Ei se kyllä mene. Ei se kyllä mene. No kyllä, se kuule koko No se ajan. uppua, sehän leikkaa tuo koko paskaa. No niin. Mikä se? Tässähän on enemmän voimaa tässä lekaan päässä kuin tuossa. Vähän äleä. Siinä on pikkusen näin ja näin. Me tehtiin tuosta semmonen, että se sitten tuosta antaa myös. Ei, tää ei onnistu näin. Se nyt se alakin, se ei rakkia. Tää ei onnistu näin. No. Sä lekaalla se sinne hakkas. Mä vaan sanoin, että joo lisää. Oho. Kyllä tuohon pitää joku pienempi laittaa tuohon kohti väliin. Olisiko mitään? Hei, mikä sulla on kädessä? Tää on tää pumppaa. Onko se sopiva sulle? Vetelet heti niinkö mies. Onko nyt? Mentäisikö me tällä yrityksellä? Nyt kokeillaan painasta. Ei voi kukaan väittää. Nyt meni jostakin läpi. Se on ihan hyvä. Anna mennä vähän yli. Eikö se meni läpi tuosta vahavikkeesta? Se rätkäsi. No, mitä sitten? Kato. No ei siinä mitään, se on jo paljon parempi. No. Painetaan tuo toinen. Mutta siis mä luulen, että tuo voisi olla jo ihan riittävä. Sehän tuli miten päin se on. Näin. Ei. Eikö tuo kuskin vänkärin puolella? Ehkä jos tuosta laittaisi kiinni ja täältä nostattais. Tai tuosta laittaisi kiinni ja täältä laskisi. No laita lattialle, katsotaan kuinka paljon se on. Kiikkaa. Tuolta. Niin sitä pitäisi täältä sitten tänne saa joku välihin kierretty. Eikö vaan? Tähän saat sen palikkastunut. Ei se tuo kestä mitään. Väri. Rätkiä. Tänne nostaa. Niinkö? Tää varsa. Jes täällä on hommat edennyt. Terminaattori on kuule tuohon tähän tuommoiseen jo. Tämä on ollut ihan loppusuora. Joo. Mä teen kuule ensimmäistä juttua jo 2 kakkosia. Minkälaista? Kahta. Mä otan tänne tämmösen levyyn. Kannamin pohjapanssi. Kannamin pohjapanssari. Jos mä saan pultit lähteä alulle. Mä menen sitten istuun tuonne sisälle. Sitten otetaan vähän kypärää tuohon päähän ja mä testaan, että mikä tuntuu hyvältä paikalta. Elikkä penkin sijoittelu on nyt. Just se. Tahtoin muuten sänähän niin Killekullenissa, missä ne asuu, niin siellä oli oikein kansanjuhla. Pikku se oli porukkaa. Oli aika paljon porukkaa siellä. Killekulle. Ne ei voi syyttää mä luulen, että kun pistetään kuule niille suuhun ylivieska, niin se, onko se ylivieska justiin niinku se kuuluu. Onko tämä niinku tyyli oikea? Mikä tyyli? Miten me lähetään? Tässä niinku nyt näkee, että tää rupeaa menee se on aika lähellä täällä ulkona. Elikkä me joudutaan viemään sitä tuonne päin.
vaan. Ja mutsku. Annetaan mun. No niin. Ainaako toinen puoli? Maksimit nostetaan niinku ylöspäin tätä, eli mä haluan nähdä mahdollisimman hyvin näin. Minkä sä oot? Niin, se on niinku mulla mikä se on se, että mä on niinku kypärä mahtuu olehen täällä ja se ei ole turvakaariputkea. Ja mun pitää turvakaariputkessa ottaa myös huomioon se, että siihen pitää tulla vielä pehmuste. Käypä hakemaan sitä pehmuste juttua tuolla ylhäällä. Hei, Kikkarapää. Kikkarapää on biisi. Ei se mitään. Tää on nyt amisasento. Nytkö on? Nyt on amisasento. Tää meidän kiinnikkeet ei nyt oikein natsane. Me joudutaan ottaa varmaan nää pois täältä ja laittaa jotakin levyä tuonne alle. Se vähän niinku makuullaan siinä. Että oot liian hyvä. Jaa, eihän täällä pysty ajamaan kun nukahtais heti. Pitäisikö se laittaa silloin niinku rinta? Ai niinkö rintasella? Mä en tiedä miten se mahtuu pois sieltä. No kyllä näki. Oo. Juhalla on sama ajoasento kuin semmoisella 80 mummulla, mutta nyt mennään semmoiseen asiaan, että mä en pysty ehkä huutelemaan siitä. Se oli kuitenkin podiumilla ja voitti yhden kisankin, että ehkä meidän kannattaa ottaa Juhalta jopa mallia. Otetaan kiinnikkeet pois ja pistetään tänne jotakin alle, minkä päälle sitä ruvetaan sitten aina nostaa ja katsotaan siihen oikein lofteen. Sitten me päästään mittaan korkeasti. Nyt kato, nyt se on hyvä. Ei oo esittelepä takaa-luukku. Tämä on nyt viimeisen. Katsotaanpa tuohon, jos vähän jotti alumiin vahalkirta tähän laitetaan. Mulla viimeisen Mutta se joustaa ja pysyy kasassa. Kaikki jees varmaan. Rupeaa sulle auto valmis ensi kautta varmaan. Joo. Pikkuinen kosmeettista tämmöstä. Mä voin teille jo kertoa sen verran, että viime vuonna tehtiin 4 YouTube-videoa tuota peräosia, niin se pitää ollakin sillä, että siinä ei nyt meikka vartti, että se on valmis. Joo, ei enää tehdä niin montaa jaksoa. Tosiaan, kun tämä ikkuna tähän läntetään ja lyvän paikalle ja ajetaan. Oli se koko modulin pontsi. Oli se kuulemma maksettu, niin se mennään. Mutta se pyhitty hyvin se. Aito tarras. Niin. Ei, mutta tässä ollaan jo kato ensi kauteen menossa ja ensi kaudella ei suuri rahaa. Miten se Viljami, kato, kun nyt on tämmönen tilanne? Markku, lopeta sää! Täällä yritetään tähän vilimiin. No niin, ja sittenkään ei tee mitään, niin tee jotakin! Onko sä Viljami miettinyt, että miten nyt kun sä oot ollut iät ja ajat niin tuossa takaikkunan yläpuolella, niin miten se hoidetaan nyt tuohon niin F22? Mä eilen sitä sanoa, että mä en oo miettinyt, että periaatteessa sun pitäisi miettiä. No niin, eli kyllä se ehkä ratkii. Eiköhän se tuolta Teviltä paikan. Tevihän on mun mielestä laittanut vähän nuukasti. Se kyllä mä sanoisin, että vähän pitää laittaa kättä taskuun, jos meinaa säilyttää. Mutta molemmat on kuitenkin maksanut laskun, vaikka täällähän on meillä tämmöistä pientä tiimi sisäistä juttua, että se meinaa kun Ville on katsottua Tevi ja sitten Viljami on KK-modulle, niin ne yrittää vähän piikitellä toisia tuossa, mutta itse asiassa se on oikein hyvä juttu. Mähän siinä on ainut, joka pärjää, kun ne kiusaa vaan toisia siinä. Kyllä me löydetään paikat siitä. Se on yksi kaunis päivä, kun molemmat jää pois. Pitää sanoa virheellisen sanan, että molemmat nostaakin. No niin, Tarrat se on valmis. Kato! Kyllä tämä rupeaa tämä autolle niin valmis ensi kauteen. On lukku paikalle ja... Äsken moottoriin vaihtaa yliyteen. Ei sulla että ole yksikin semmoinen. Mattika tuo vielä meille punaista spraymaata ja me saa näistä punaista. Aikooko se tuu? En mä tiedä. Mä en kahtanut puhelinta, se vastaa. Siis sä oot kuitenkin laittanut viestin. Kannattaa, että... Tuleeko siistimpi? Ei todellakaan. Tämähän paloisesti. Otetaan tostakin riipoon. Tää on heti brand new. Tää on semmonen mitä yleensä saa purkaamolta. Tää on semmonen puolivälimalli. Niin kato, tuohon vähän punaista spreitä. Tuo me joudutaan laittaa vähän enemmän punaista spreitä. Mutta meillä on aika hyvät kuitenkin melko lailla valot. Aika hyvin sä oot markkinoitua tuonne. Puolimelekos. Joo. Melko hyvät. Tuo on puolimelekos. Niin pitäisikö ottaa kahvit? Pitäis.
Nätti lähtee ensi kauteen oikeesti, jotta mä en enää homma. On nyt korjattu autoja. Muuta lähdetään tykiin. No oisko nyt siinä? Mutta siis, onko mulla varaa nostaa? On. Kestää sitä nostaa. No, siis... Ethän saa sitä niinkin hytkiä, siellä saa olla ihan muutaman sentin päälle. 5 senttiä ainakin käy. Siis mitä, otapa Joo. pois käy. Kato nyt. Niin joo, siellä on noin hyvin. Annapa, mitä me laitetaan sinne väliin? Ai tuonne pään väliin. Tänne lankku, toinen lankku. Joo, tuolla kiviä. Olisiko se täältä? Kiven. Nyt semmoset measurements, mitkä me tarvitaan. Pitäisi tietää tästä tähän linjaan, paljon tää väli on. Elikkä tästä seinämästä tähän seinämään. Sitten meidän pitää tietää, että paljonko tää pultinreikä etupultinreiästä on tähän tasopintaan. Sitten mittaat niin tähän seinään. Mä voin käyttää vähän tätä vaikka alhaalla, koska mun mielestä nythän mulla mahtuu käsijarru tuohon ja vaihekeppi mahtuu tuohon. Tiedätkö mikä voisi olla taas? Jos mä pidän tää tässä niin ja sitten tänne. Ja tää on nyt täällä turvakarjan sisällä. Ei todellakaan. Ei muuten joo. Siis sehän on... Mutta mikä pitää olla? Tuo penkin nullukkako? Sekö? Niin, se sillä- korva pitää olla sisäpuolella. No siis siinä sisälajan niinku... No joo, mutta ei siinä, sä joutuisit istumaan tuon Se on kartanipuolelin päällä. ulkolajan tasalla. No niin. Joo, siis ei tarvitse turvakarjan siellä vaan, että niinku tämän kohdalla. Elikkä tämä reuna, jos se olisi tämän kohdalla, niin se olisi hyvä. No se on. Joo, se on Se on sentin ulkona. No niin. Ja se sanoo sille paanaselle, että tekee taas multa näin päin pitkät reijät. Niin, sehän voi olla noin niinkö just tuossa. Ja Ei niitä tarvitse niin- tehdä mitään ovaaleja. Ja sitten tekee siihen korkeussään. Just tuommoiset. Joo. Eli ei tuo mitään, se ei ole niin millille. Tuossa on paljon kuitenkin Niin, mutta sitä pelivaraa. pystyy säätämään eteen taakse. Sehän pitää tähdätä, että se on tuo keskelle on nyt nämä mitat. Ja sitten, että siinä on sääjöt joka eläppää. Sanot sille niin. Kun kuvat saa, niin mä voin tilata ne. Mä kysyn Alex Volovnilta, paljonko ne on maksaa. Niin, jos ei kostu se. Se on teettänyt itse. Mutta ne voi olla eri kohdassa sivuuttain näin. Niin, no. Me teetetään omat, niin silloin me ollaan varmaan hyvä, että se on hyvä. Niin, oli rauhat. Viijuus aluminium. Viimeus aluminium. Mennään 100 sekuntia kovempaa kuin Holovni. Okei. Penkin kiinni. No niin. Vai voin mä jostakin kymppilootusta vääntää tuossa hallilla? Kyllä, oikein 150 tonnin rässillä. Niin. Sähkökäyttöisellä. Tunnoton. Mä lähdetään ryhmään kuvaa. Onko siinä kaikki mitat? Onko siinä semmoset mitat, että me Tässä ei pystytään ole tuota väliä. Siis sitä 370. No onko siinä tämä väli? Ei siinä niitä ole ollenkaan. Mitä Me ei tarvitaan, kato ne, jos se pitää miettiä se, että se paljonko tuo väli on, että me saadaan sinne pulttipaikalle, koska tuo toinen pitää todennäköisesti olla niin väärää No suuntaan. niin, ottakaa mitään. Mä en keskity siihen. Miten niin? Miksi mä keskittyy siihen? Jalka nyt siinä aloittanut sen. Soitako mä etukäteen, että me ollaan tulossa? Pekoni ja Terja. Sit Eikö oohan mä käydä? Onko se sama paikka? Oh. Siellä kärkkäis. Siellä dippi kuuluu mukaan, mutta sun pitää sanoa se, että sä otat sen dipin. Niin, joo. Pitää käydä ostaa sitä punaista spraymaalia noihin takavaloihin. Mitä muuta pitää ostaa? Pitääkö jotakin liimaa? Pitääkö niitä vielä liimata jollakin liimamassilla tuohon? Onko tuolla? On meillä 2 komponenttia tuolla. No niin, vetää sille. Mitäs muuta? Nyt on ruoka-aika. No niin. Se on täydellinen. Auto rupes nyt tulee valaa. Seuraavia ajoja varten. Kuva on kaunis. Sanotaanko edes, että tuo on maalattu? Vai? Ei sitä kato tuohon huomata, jos ei saa. Tässä ei oikeesti olla siksi, vaan maalla.
peli. Katso mitä pojat on tehnyt. Vaikea kyllä tää kuvaus. Kestää. Tää on hirviä meteliä. Eikö täällä... Tää te teet. Aha. Mitäs täällä tapahtuu? Vaikka. Joo, muutettiin järjestystä tätä. Paljon viihtyisämpää, vaihtelee välillä järjestystä. Joo. Kyllä se on mukava. Nyt tämä niinkö kertoo sitä, että nyt se on oikeasti alkanut se ruoa. Uuden auton ruoa. Sen verran voi kertoa, että kyllä tässä vain hommaa piisaa. Ei se valitettavasti itsestään valmista. Yllätyksenähän se ei sinänsä muutama auton jälkeen tullut. Nee. Tämä on jotenkin Mikakin ajateltu, että ei se Mietipä nytkö, nekin saa valmiina. Sä saat tuon valmiina. Ei se lopee oo. Nyt vaan koetatte jaksaa tämän pikkuhetken, niin sitten. Ei se nopea. Nämänkö saa nämä pellit tuosta pois, niin sitten se on tilailla autoa pääsee. Muuten vaan asenneta. Eli hintataan ja tehdään vaikka. Mä en voi ruveta nyt pinguttaa, muuten tämä ei etene. No ne. Näihin kuviin ja tunneen. Näihin kuuluu. Jokkei, kamera toisella puolella tiedäkään, että justiin äsken Matti lähti ja se kuvasi. Mä kahtoin kaikki videot, mä tiedän. Säkö tiedät? Kyllähän tästä videota tekisi, kun pitää saada aikaiseksi, niin tässä menee vähän aikaa. Anna vasara. Vasara. Sun selkästäkään. Huhhuh. Epi. No. Mä mun lainaa sitä työkalua. Kyllä se joutaa. Ne ei oo Pemarin tehtaalla ajatellut, että nää pitäis purkaakin nuo pistekit pois. Aivan ylimääräisiä juttuja laittaa. Kyllä se kestäis, kun olisi nurkista vaan laittanut kiinni. Taasko lähti painamaan? Joo. Ja näin. Nyt saatiin rakennusprojekti kunnolla polkastua käyntiin ja tosiaan aika paljon saatiin romua pois ja tällaisen lähtee eteneen ja nyt aletaan oikeasti tosissaan tekemään, koska tarkoituksena ei ole se, että meillä on nippanappa huhtikuussa valmiiksi, vaan me yritetään saada tämä mahdollisimman aikaisesti valmiiksi. Niin jos et ole tilannut kanavaa, muistakaa tilata kanava, niin pysytte meidän uuden rakennuksen mukana, että miten me se tehdään ja me koitetaan kertoa mahdollisimman hyvin, miksi me tehdään ja mitä tehdään. Nyt kevennetään, siksi otettu nopeasti. Elikkä ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Hei hei!